kahden viikon tauon jälkeen me ollaan taas MyTeamin parissa, tai te olette sanoneet MyTeam-jakso ihan normaalin tapaan, mutta mulla on ollut nyt pari viikon tauko tosiaan MyTeamista, koska jos ette vielä tienneetkään, niin mä oon nyt aloittanut Intin ja ensimmäiset kaksi viikkoa on mennytkin siitä, joten saa nähdä, miten paljon se tulee vaikuttamaan tähän MyTeamin pelaamiseen nyt tämmöisen pienen tauon jälkeen tosiaan. Ja ihan reisiä, jos ollaan, niin en muista mitä nyt on viimeksi tapahtunut. Meillä seuraavana on kuitenkin Espanjan Grand Prix, niin käydäänpä tältä sitten nopeammin katsomassa, mitä on käynyt. Verstappenilla on ainakin hyvä johto heti tähän kauden alkuun, ja meillä sitten näköjään kaksi häviöä tullut kahdessa edellisessä kilpailussa, että Imolassa ainakin yllätty toi damake meitä, mutta nyt en ihan tarkalleen muista, mitä Monte Carlossa on käynyt, mutta sen te näette edellisestä jaksosta, mutta tältä kun mennään, niin no varmaan tämä kertookin, mitä meillä on Monacossa tapahtunut, eli MGUH on mennyt rikki, mutta eiköhän mennä vaan kalenterissa eteenpäin, ei tässä oikeastaan muuta olekaan, ja odotan innolla tätä Espanjan kilpailua, koska Espanjan uusi rata, nyt on vissiin peliin myös tullut suurempi päivitys, missä on taas korjattu paljon asioita, miten paljon se vaikuttaa tähän MyTeamiin, niin odotan innolla, mutta eiköhän mennä Espanjan aikajoihin. No niin, pitkästä aikaa sitten kierrosta täällä, joten saa nyt, tai tässä pelissä ylipäätään, niin saa nyt nähdä, että onko taidot vielä tallessa vai voiko käydä jopa huonommin niin, että oikeasti ei enää osata, mutta AI aikaisessa 110, kuten aina ennenkin, niin saa nähdä, miten se tulee paljon vaikuttamaan tossa. Ainakin heti huomasin, että ilmeisesti tosta on toi pieni keltainen makkarakanttari otettu pois, mikä on totta kai aika kiva, että se vähän helpottaa, ja näköjään turbochargeri meillä on 65% kulunut, joten se on pikkusen ikävä heti tähän alkuun, joka katsotaan, mutta yritetään nyt kuitenkin saada hyvä kierros silti, ja se voi kyllä tulla vaikuttamaan meidän suoranopeuteen paljon tämän kilpailun aikana, mutta yritetään totta kai parhaamme, ja Logan Sargeant 12.0 ensimmäisenä kierroksena, joten ei mikään huono alku häneltä ainakaan. Verrattuna sitten, että Drugovic 10.6, se taas on sitten ihan oma aikansa, mutta eniten mä kiinnostan nähdä, että onko nyt AI parempi näiden päivitysten jälkeen, onko sitä muokattu vai että miten paljon se nyt loppujen lopuksi sitten on toi uudet päivitykset vaikuttanut tähän peliin, ja tämmönen kuin kokemattomuus nyt, kun on tässä tätä tosiaan pientä taukoa ollutkin, niin miten paljon tulee vaikuttamaan, että Max AI näin tällä hetkellä, niin katsotaan nyt miten käy, ja kaksi viimeistä mutkaa vielä meillekin sitä mukavasti noin kaasupohjassa, tossa on vähän nostaa, mutta mennään näin, ja meidän ensimmäinen kierros se on 11.6, okei, ihan ok näin ekaksi kierroksessa pitkään aikaan. No, pieni parannus saatiin, mutta onko se veis P22? Tosi huono kierros. Siis aina se tuntui hyvältä, mutta miten se sitten tuloksellisesti tai niin kuin ajallisesti näyttää tuossa listalla, niin se on totta kai oma juttunsa. Ja Piastri on vaan 7,5 Red Bullin Verstappenin vauhdista. Piastrilla on ollut hyvä kierros. Me jäähän Piastrista sekunti. Okei. Okay. Ehkä tää AI, no en, siis tää on nyt paha sanoa, onko sitä AIta nyt paranneltu vaiko eikö, mutta mennään kuitenkin kilpailun pari ja musta tuntuu, että me laitetaan kilpailuun 106 AI. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. World champion Max Verstappen starts from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Russell, Sainz, Leclerc, Hamilton, Magnussen, Fernando Alonso, Ocon, Stroll, Gasly, Joe, Bottas, Oscar Piastri, Albon, Teo Porcher, Norris, Tsunoda, Sargeant, De Vries, Drugovic, and the Flying Finn.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Okei, Verstappen Perez on ottanut ykkösrivin jälleen kerran, ihan aika tuttu sen suhteen, mutta mediumilla lähdetään tähän kilpailuun. Alun perin meille pistettiin softit, mutta mä ajattelin, että kokeillaan medium softeja, koska täällä niin moni muu lähtee softeilla tähän kilpailuun, että jos me saataisiin siitä pientä etua sitten niin kuin loppukilpailuun, niin se voisi olla ihan mielenkiintoinen. Me lähdetään kuitenkin viimeiseltä sijoilta, niin totta kai tämmöisessä tilanteessahan se on parasta tehdä vaan näitä erilaisia strategioita ja taktiikoita, mutta saa nähdä, miten meidän kilpailussa käy. Pisteet olisi erittäin kova juttu, mutta kyllä näköjään se huomaa, että sitä on hetki, kun viimeksi on vähän pelattu formulaa, niin katsotaan nyt, miten tässä kilpailussa tulee käymään, ja odotan innolla. Tähän väliin vielä niin kuin oikein elämän Formula 1-uutisia, eli nythän on edellinen kilpailu, mitä tässä vaiheessa on ajettu, niin on Britannian GP, oli mielenkiintoinen kilpailu, varsinkin niin kuin itse McLaren-fanina, niin tykkäsin kilpailusta todella paljon, että Norris toisena ja Piastri neljäntenä itse kilpailussa, niin ja se kolmosjaka ei häneltä nyt kauhean kauas jäänyt, niin oli erittäin lupaava, ja toivottavasti pystyy McLaren nyt loppukaudenkin kamppailemaan tolleen muita talleja vastaan, mutta se on sitten oma juttunsa, se pystyvätkö ne niin tekemään. Myös Alfa Tauri on kuulemma vaihtamassa ensi kaudella nimeä, erittäin mielenkiintoinen juttu, ja Ricardo on myös takaisin De Vriesin tilalle, joten se on erittäin hieno juttu myös, mutta nyt ne valot sitten sammuvat, ja meidän kauden toinen kilpailu, tai toinen Espanjan Grand Prix saa alkunsa, ja meiltä erittäin hyvä lähtö, me nähdään se heti tässä, mutta jäähän sitten pahasti pussiin, tuossa tulee vielä vähän varoitustakin osumaan De Vriesin kanssa, mutta jarrutellaan nyt tosi aikaisin, koska mä en nyt halua ainakaan, että mun siipi menee jo heti ekoissa mutkoissa rikki, ja yritetään nyt hakea pientä switchbackia, mutta ei ole helppoa, ei ole kyllä helppoa tossa kohdassa, kun tapahtuu pientä osumaa sitä enemmänkin, ja nyt oli kyllä pelottava tilanne toi, en tiedä yhtään, miten ihmeessä me selvittiin tosta tilanteesta, mutta kilpailu jatkuu, ja ei tullut damagea meille, erittäin hyvä juttu, ja tässä nyt nähdään, kun täällä on tää isompi jono, niin se totta kai se hidastaa kaikkia, ja saadaan helpostikin heidät jo takas kiinni, mutta toivottavasti Piastri on saanut hyvän startin, ainakin tallille olisi erittäin lupaava se juttu ja näin. Mutta vielä palataan tuohon Ricardo De Vries-tilanteeseen, siis mä oon erittäin iloinen, että Ricardo pääsee takas formuloihin totta kai, mutta omalla tavalla harvittaa niin kuin De Vriesen puolesta, koska miettikää nyt De Vries, pääsi ajamaan 10 kilpailua Alfa Taurilla, niin se on jotenkin, se on aika vähän, kun miettii, että hän on formuloissa alokaskuljettaja tai ruukien kuljettaja, niin sen kautta vähän niin kuin jännä miettiä, että niin kuin ei siinä paljon ole niin kuin ollut aikaa hänellä. Et jotenkin toi Red Bulli on, me tiedetään jo aikaisemmilta kausilta, että on tosi raaka niin kuin nuorien kuljettajien kohdalla, mutta nyt on sitten Ricardolla loppukausi aikaa näyttää, mihin hän pystyy tuolla autolla, ja jotkut jopa huhuilisivat, että ton kautta pystytään saamaan vielä Ricardo takaisin Red Bullille. Että jos nyt Perez oikeasti tulee ajamaan noin huonosti Red Bulle, mitä se on nyt ajanutkin, että niin kuin aikajoissakin ei ole nyt viiteen aikajoissa, viidessä edellisessä aikajoissa ollut edes top 10, niin kyllä siinä pystytään varmaan jo vähän miettimään sitäkin vaihtoa, että Ricardo tulisi takaisin Red Bullin väreihin, mutta ne on vaan spekulaatioita, huhuja, mutta katsotaan nyt, tuleeko joskus jotkut tämmöiset toteutumaan, mutta keskitytään me nyt kuitenkin meidän kilpailuun, meidän startti. No, siinä tuli vähän ikävästikin osumaan siinä Drugovicin kanssa aika montakin kertaa, kolmannen mutkan aikana, mutta selvitti ilman vaurioita, kilpailu jatkukoon ja kamppaillaan nyt niinku pidemmän kaavan kautta tää kisa. Keltainen lippu, ensimmäinen keskeyttäjä tähän kilpailuun, nyt ei päästä kyllä ketään haastamaan, joka on tässä tilanteessa vähän ikävä juttu, mutta nyt en osaa yhtä sanoa, kuka se on. Ei vieläkään, ei saa selville, kuka tää mahtaa olla tää kuljettaja. Se on Charles Leclerc, on ensimmäinen keskeyttäjä tässä kilpailussa. No, Ferrarille vähän ikävämpi alku tähän kilpailuun, mutta ei maha mitään. Drugovic on haastamassa De Vriesiä. Antaisiko tää nyt meillekin mahdollisuuden haastaa heitä, koska olisi ainakin erittäin hyvä. Drugovicin ja Aston Martinhan on tällä hetkellä tämän sarjan toiseksi paras talli R&D-listalla, niin luulisi, että Drugovickin vähän tuolla isommista sijoitusta kamppailisi, mutta nyt yritetään me hakea tosta De Vriesin sisäpuolta. No yritetään, mutta no toi vähän niinku ulkopuolelta ja näin, mutta ei ihan päästä, mutta DRS:n avulla niin tää nyt on jo tää ohituksen pakko tapahtua. Menee hyvin pitkäksi ja switchbackillä De Vries tulee ohi, vaikka me kyllä edelleen tässä sisäpuolella ollaankin ja haastetaan, mutta nyt pääsee kyllä sitten noin edellä olevat karkuun.
Kyllä mä myös vähän uskon, että toi turbochargeri 66%, niin kyllä se vähän vaikuttaa tässä varsinkin niin kuin suoranopeuksilla, että niin kuin ei välttämättä ole se nopein auto tällä hetkellä meillä, mutta yritetään kuitenkin parhaamme. Ja voitaisiin kohta kysellä vähän Piastrin tilannetta, että kuinka hänen kilpailu on alkanut tässä. Okei, nyt ollaan jo sitten niin lähellä De Vriesiä, että pystytään lähteä hakemaan pientä launchia tänne sisäpuolelle. Erittäin hyvä jarrutus. Nyt oli kyllä niinku kunnon late breakingi. Ihan niinku Ricardo Consana Red Bullin ajalta. Okei, ei ehkä ihan, mutta no. Nyt kyllä De Vries todennäköisesti pääsee taas haastamaan meitä. Meillä tuossa toi ulostulokin, niin en tiedä miten se on mukaan aina noin huono, mutta heittämällähän toi tulee ohi, mutta meidän nopein kierros. Edelläkin siellä kamppaillaan, niin ehkä tää auttaa myös meitä saamaan nyt heitäkin kiinni. Niin. Turva-autot, punaiset liput. Haluan kyllä tähän kilpailuun, koska saataisiin ainakin porukkaa enemmän kiinni ja näin, niin olisi se hyvin ideaalikin meidän tilanteessa, mutta ei nyt ainakaan vielä heti näissä vaiheissa, koska nyt jos esimerkiksi tulisi, niin kyllä se niin softkuljettajalle niin olisi todella mukava. Meille taas ei nyt niin mukava olisi. Kyllä lähtee De Vries puolustautumaan sisäpuolelle, me mennään ulkopuolelle hyvin leveällä linjalla ja linjojen sisällä kuitenkin, mutta ohitus onnistuu ja nousta näin ollen siellä 20 tässä kilpailussa. Ei nyt oikein mistä pitäisi juhlia, mutta kilpailu onneksi on vielä pitkä. Ei, toi suoranopeus on vaan AI:lla tosi hyvä. Ei vaan pysty näillä renkailla pääsemään karkuun kierroksen aikana De Vriesistä. Wow. No ainakin tässä on sitä haastetta, jos jotain. Kyllä mä sanoisin, että mä pärjäsin pikkusen parempi, jos toi turbochargeri olisi vaan pikkusen paremmassa kunnossa, mutta sille nyt ei mitään maha, ja ensi kilpailu sitten, oliko se nyt sitten Kanada, niin ehkä sinne sitten, jos saataisiin vähän parempi auto alle, niin olisi erittäin hyvä, ja meillä muutenkin on tulossa niin paljon päivityksiä tästä tulevaisuudesta tähän autoon, että niin kuin sekin auttaa tosi paljon, tai ainakin pitäisi auttaa, niin sitä odotan erittäin, erittäin paljon. Nyt oli meiltä sitten hyvä ulostulo. Päästäänkö reilusti ennen jarrutusta edelleen? Olisi ainakin erittäin mukava. Ja no ei kyllä nyt jarrutuslinjaa voi ottaa niin täydellisesti, mutta päästä edelle kuitenkin. Ja näin ollen pystytään jatkamaan vielä De Vriesin edellä. Ja nyt olisi hyvä, vaikka tämän kierroksen aikana saat toi Sargentista toi DRS, niin olisi erittäin hyvä varsinkin seuraavalle suoralle. Tärkeä DRS. Erittäin tärkeä DRS. Yksi mikä on, niin ainakin gridi on aika tasainen, kun katsoo. Tuolla on tosikin iso letka tuolla meidän edessä, mutta niihin nyt sitä matkaa on kuitenkin sen verran paljon kertynyt jo tämän ensimmäisten 10 kierrosten aikana, mikä on huono meille, mutta kaikki on vielä mahdollista tämän kilpailun aikana, ainakin toivottavasti. Kyllä mä sanon, että jos tässä kilpailussa edes Piastri voitaisiin päihittää, niin mä sanoisin, että se on hyvä. Hyvä niin kuin mun tasolta nyt tähän, että pieni tauko ollut kuitenkin, en ole lämmitellyt tätä rataa Espanjaa yhtä tätä MyTeam-jaksoa varten ja tälleen, en mä MyTeam-jaksoa varten muutenkaan lämmittelyt, tiettäkö time trialia tai näin, niin se on kyllä oma juttusa sekin, mutta päästään just haastamaan Sargenttia, ykkösmutka jarrutetaan myöhään, käännytään, ja hyvä ohitus jälleen kerran, erittäin hyvä ohitus. Nyt jos he kamppailisivat vaikka De Vriesin kanssa, niin tämä antaisi meille pientä mausta mennä karkuun, kunnes mennä sitten menee mutka vähän pitkäksi, mutta ei tule siitä mitään sen vaarallisempaa. Aha, keltaista lippua jälleen kerran. Myös Tsunoda on ensimmäinen kuljettaja, joka menee varikolle tässä kilpailussa, joten okei, varikko rulettikin, se on nyt alkanut ja se on tosiaan ensimmäinen tai toinen mahdollinen keskeyttäjä tähän kilpailuun. Se on Theo Purser, ai ai ai. Ikävä sieltä. Molemmat kaksi kilpailun keskeyttäjä tässä vaiheessa ja samaan kohtaan, ja De Vries ja Sargent on nyt jäänyt meistä. Tuo on nyt hyvä, me voidaan keskittyä pikkusen rauhassa tuohon meidän oman kamppailu tuonne eteenpäin, ja varmasti ne on nyt itsekin kamppailut toisia vastaan, mikä on sitä antanut meille mahdollisuuden päästä karkuun, mutta nyt, miten nopeasti me saadaan Albon kiinni, niin se nyt on tässä aika isossakin roolissa, että sen jälkeen olisi sitten Drugovici, Piastri ja toinen McLareneistakin, niin yksi, mikä on vaan yllättänyt, niin noin softit, ne kyllä ajaa silti ihan hyvin vielä meitä vastaan. Meilläkin niinku, no, puolet kilpailusta ollaan ajettu kohta ja melkein 50% kulunut nämä mediumit, niin kyllä tämä kuluma on täällä todella suuri. Se on vaan myönnettävä.
Joo, nyt taitaa tulla nämä loputkin softin kuljettajat varikolle. Ei kyllä kaikki vielä, Piastri ei näköjään ole vielä mennytkään, mutta me noustaan siitä siellä 12 Gaslinkin eteen, niin aina mikä tässä nyt on, niin periaatteessa niin yritetään nyt ajaa mahdollisimman nopeita vielä, mitä voidaan näillä renkailla, koska kierroksella 20-21 varmaan se varikkostoppi nyt olikin, ja senpä jälkeen sitten se on vaan mahdollisesti nopeimmilla renkoilla. Totta kai nyt jos nähtiin noin, että ne mediumit ja softit on yhtä hyviä, niin sit ei välttämättä eroa kauhean paljon, mutta miettikää nyt vaikka punainen lippu. Siis nythän punainen lippu olisi niinku ehkä ideaalein ikinä. Okei, nyt on Piastri ja Ganyu Chu varikolla. Me noustaan ainakin kaksi sijoitusta vielä, ja Gasly on ottanut tämän kierroksen sekunnin meitä kiinni, eli kyllä noi uudet mediumitkin niin on aika hyvät tällä hetkellä, ja seuraavaan Okoniin on 20 sekunnin ero, joten kyllä on ollut todella, niin kuin, no, totta kai se huono lähtöruutukin vaikuttaa tosi paljon tähän tässä kilpailussa, niin se oli nyt meiltä se virhe, mikä tapahtui tämän kilpailun viikonlopun aikana. Oi, Gasly pääsee meidän ohi ja tekee vielä ajovirheen siihen. Totta kai, no, jos hän olisi vaan pysynyt me edes, me oltaisiin tuossa DRS. Nyt hän saa sen DRS meistä, niin en mä nyt tiedä, onko toi nyt kuinka hyvä tilanne loppujen lopuksi meille, mutta no, mennään tästä. Jatketaan vaan eteenpäin ja ei ainakaan mitään mennyt rikki, vaikka vähän taidettiin osua häneen, mutta siellä on porukkaa lähtenyt ottamaan haardia, joten se on kyllä mielenkiintoinen tapa lähteä ratkomaan, että miten toi haardit vaikuttaa tässä kilpailussa? Siinä päästäkö vielä Alonso eteen? Ei päästä, mutta Gasly pääsee, joten isoja juttuja, mutta haardeilla loppuun asti, niin no, se on mahdollista ja sen kuuluukin olla mahdollista, mutta kuinka hyvät ne sitten on, niin se on oma juttunsa. Nyt tulee sitten autoja kyllä heittämällä ohi. Samalla suoralla jopa 4 autoa. Aan toi nyt ihan hirveetä katsottavaa nyt ihan oikeasti. Mitä tässä voi käydä? Kyllä ainakin myöhäisellä jarruksella voidaan vielä lähteä haastamaan Bottasta ja näin. Päästän sieltä sisäpuolelle. Ulkopuolelta parempi. No ei tästä kyllä parempaa pitoa enää näillä renkoilla saa, mutta mitä tilanne siis. Kyllä mä sanon, että tuossa olisi vähän vaikuttanut, jos olisi tuo turbochargeri pikkusen paremmassa kondiksessa, mitä se on meillä tällä hetkellä, mutta sittenhän isompi ajovirhe. Sitten tulee Drugovic ja Norris meidän ohi. Ainakin Norriksen pitäisi tulla tuolla autolla ihan heittämällä meidän ohi tällä hetkellä. Nythän olisi varmaan tällä kerroksella ideaali mennä myös varikolle hakemaan ne soft ja katsoa, mihin me pystytään niillä loppukilpailun ajaksi. En kyllä usko, että mitään kauhean ihmeellistä pystytään tekemään, koska erot tosiaan on edellä olevin niin suuret, vaan että no, punainen lippu nyt ja siitä softeille, niin sehän olisi nyt paras ja niin kuin unelmatilanne tässä vaiheessa, mutta muuten niin kyllä toi huono lähtö oli vaan, tai siis huono aika jo kyllä vaan kilas koko tämän meidän, koko voisi sanoako jakson tällä hetkellä, mutta katsotaan nyt vielä kuitenkin. Auto ainakin tykkää driftailla ihan jokaisen mutkaan näin, niin ei kiva. Noniin, nyt on meidän aika mennä varikolle, että mä veikkaan, että tässä vielä se pomppu on, niin jarrutetaan hyvin aikaisin, ja kyllä siinä se pomppu valitettavasti on, mutta päästä kuitenkin ihan turvallisesti, nyt vaan hyvä stoppi. Okei. Okay. Ei tullut ainakaan penaltia. Mun mielestä se meni yhdellä kilometrillä yli, mutta näköjään se ei välttämättä, no en tiedä. Ainakin mun mielestä kyllä tosta normaalisti olisi tullut, mutta joko peli näytti sen meille väärin, tai sitten se on, en tiedä mitä, miten sanoa, mutta viimeiseksi tiputtaan, siellä edellä kuitenkin seuraavat jo näkyy, niin mitä me voidaan saattaa tulevien kierroksen aikana, niin totta kai me yritetään parhaamme, mutta onko se tarpeeksi, niin se jää nähtäväksi. No niin, nyt ollaan saatu taas De Vries ja Sargenti jono tässä kiinni oikeastaan, ja päästään jo ehkä haastamaan De Vriesi taas ykkösmutkaan ulkopuolelle, ja myöhäisempi jarrutus näin, ja
hyvin paremmilla renkoilla oikeastaan, niin pystytään vaan hakemaan tosta toi ohitus. Ja kyllä mä sanon, että nämä softit niin tosi niin varmaan yhtä saman nopeasti, tai siis yhtä nopeasti kuluu kuin mitä mediumit. Et, niin kuin, musta tuntuu, että näillä ei kahmi mitään isompaa eroa noitten niin kuin mediumeiden ja softien välillä, joka on niin kuin ehkä mua yllättänyt nyt eniten tässä vaiheessa. Että haarit totta kai on sitten varmaan ihan omissa lukemissa, mutta nämä kaksi pehmeitä rengasta täällä, niin ei, niin kuin, ei mitään niin kuin eroavaisuuksia, ainakaan niin kuin tuntuman puolelta. Samalla kun me päästään tässä saamaan DRS Sargentista, mutta jätetään taktisesti mieluummin tonne pääsuoralle toikin ohitus. Noriksella pientä issueita autossa. Se voi vielä antaa meille mahdollisuuden yhteisijoituksen, ja jos se jo keskeyttäisikin, niin voisi olla vielä kivempikin meidän tapauksessa, mutta kyllä nyt lähdetään sitten vielä haastamaan sitä Sargentia tosiaan tässä mutkassa, ja kyllä, ja DRS ERS pohjaan, ja näin ollen sitten noustaan kilpailussa siellä 18, ja seuraavana olisi sitten Yuki Tsunoda 11 sekunnin päässä, että sinne sitä matkaa sitten on hieman enemmän, että en kyllä usko, että tässä kilpailussa enää sitä kiinni saadaan. No, viimeinen kierros alkaa tästä kilpailusta. Sen jälkeen kun Sargentin ohitti, niin ei tässä oikeastaan enää mitään tapahtunut, että kyllä se vaan niin kuin ekojen kierroksen kamppailun jälkeen, niin kun nuo erot vaan kasvoi liian isoiksi, niin ei ollut enää mitään mahdollisuuksia, että ainoastaan jossain vaiheessa se punainen lippu tai turva-auto olisi auttanut meitä jollain tavalla saamaan porukka vielä kiinni, mutta kilpailut on välillä tämmöisiä, ja Max Verstappen voittaa kilpailuja. Tämä on kyllä meidän kannalta erittäin paha, että me ollaan edellisen kerran saatu pisteitä vasta Bahrainissa, että niin kuin meillä on yksi piste tältä kaudelta, ja missä kunnossa meidän auto on tällä hetkellä, niin kyllä se nyt vähintään top 12 sijoituksessa pitäisi taistella niin kuin joka kilpailu. Totta kai tässä kilpailussa noustiin kuitenkin sijoituksia, että sen kautta positiivinen kilpailu, mutta se, että meidän pitäisi olla Constructor Standingissa kauden lopussa sijalla 6, niin tämä näyttää vaan todella pahalta. Totta kai siellä voi tulla jossain semmoinen yllätyssuoritus, vähän niin kuin viime kaudella se Austinin kakkossijoitus, mutta se silti, tämä ei riitä. Tämä ei vaan riitä, tarvittaisi nyt niitä pistesijoituksia, ja toivottavasti Kanadassa, jos saataisiin niitä isoja päätöksiä, niin ne tulisi auttamaan meitä vielä entistä enemmän, mutta P18, no en ole nyt kauhean tyytyväinen, mutta pitkästä aikaa kuitenkin ajoin kilpailu, että sen puolesta, eikä DNF tullut, niin sen puolesta ihan hyvä. Ja kilpailun lopuksi tulokset on tässä. Verstappen, Perez, Sainz, Hamilton, Russell, Magnussen, Alonso, Gasly, Ocon ja Stroll pisteitä saa. Alonso ottaa Alfa Romeolle hyvät 6 pistettä. Tämä on meidän kannalta todella ikävä juttu. Erittäin ikävä juttu. Sama Magnussen 8 pistettä Haasille, niin ei näytä hyvältä toi tilanne. Piastri on 14. Jää, no, aika kauas Strugovicista loppujen lopuksi. Me noustiin 4. Ei todellakaan huono. Leclerc ja Purser, ainoita keskeyttäjiä. Miten tämä tulee vaikuttamaan standingeissa? No, Verstappen on erittäin ylivoimainen johto tällä hetkellä jälleen kerran, niin se on totta kai paha täältä. Ja taimpana sitten, no, näillä me ei vielä tehdä mitään, mutta täältä sitten kun katsotaan, niin siellä 6, 38 pisteen ero, niin se on erittäin iso. Tälleen kun miettii, mikä verran näitä pisteitä ollaan saatu, niin nyt tarvitaan kyllä skarppia tästä seuraavasta kilpailusta eteenpäin. Mutta jos tykkäsit videosta, pistäkää video tykkäystä, arvottaisi erittäin paljon. Mä näkyylään seuraavan My Team-jakson parissa, se on Kanadan GP todennäköisesti, jos nyt ihan tarkalleen muista oikein. Mutta miten käy silloin, niin se nähdään ensi videossa. Se oli Raatinen25. Heipä hei!